Timo Nikkilä, liityt tuohon F-rallisarjan medioiden joukkoon ensi kaudella. Mitäs katsojille on oikein luvassa? Sosiaaliseen mediaan luultavammin huomattavasti paljon enemmän videoita tulossa nyt 2020 kuin menneellä kaudella. Tuleeko live-juttuja vai puhutaanko jostain videoblogista? Pyritään mahdollisimman livenä toimimaan, mutta myös videologia tulossa. Ei paljasteta ihan kaikkia kortteja vielä. Mutta. Eli mahdollisesti ajokuvaa sekä haastatteluja? Jonkin verran ajokuvaa, se mitä voidaan käyttää, mutta haastatteluja ainakin. Niitä painotetaan haastatteluiden määrää sitten. Tehdään niitä Janin kanssa niin monta kuin ehditään.